Morjesta ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Nyt on 18. päivä syyskuuta ja nyt on siis tasan viikko, kun mä oon aloittanut edellisen videon kuvaamisen, mitä mä kuvasin useamman päivän ja sitten tässä on ollut muutaman päivän väliä, kun mulla on mennyt vaan kaikki aika asiakaskuvien editointiin. Mutta nyt mä ajattelin, että mä aloittelen uutta videoa ja meikkailen tässä vähän samalla. Ja sitten voisin kertoa, kun viime videolla mä mietin, että mä olisin voinut kertoa vähän siitä mun ravintolataustasta, niin olisin voinut siitä kertoa ehkä nyt tässä samalla vähän sen. Mutta mä teen tällaisen ihan pikameikin nyt vaan. Mä laitoin jo tosiaan tällaista meikkivoidetta ja sitten mä laitan vähän siihen päälle. Tästä on tää kansi hajonnut, mutta tällainen Essensen puuteri, niin mä laitan vähän sen tätä seuraavaksi tähän. Ja sitten vähän ehkä aurinkopuuteria tai kontouria tai jotakin tänne poskipäihin. Ripsari ja kulmakynä, ei varmaan mitään muuta. Semmonen perusnopea arkimeikki. Tässä menee ehkä joku vajaa 10 minsaa, jos sitäkään. Eli tosiaan mun innostus ravintola-alalle ehkä lähti siitä, että mä pääsin töihin kahvilaan, missä mä olin pari vuotta töissä alkuunsa. Ensin mä olin sellaisessa jossakin, olikohan se työkkärin semmoinen kokeilu vähän aikaa ja sitten jäin siitä sinne kahvilaan töihin ja tosiaan semmoisen pari vuotta sitten olinkin siinä. Mutta sitten mä päätin, että mä lähden opiskelemaan sitä ravintola-alaa, koska mullahan ei ollut mitään koulutusta tai kokemusta entuudestaan, niin mua kiinnosti silloin jo hirveästi, että mä olisin halunnut päästä johonkin baariin töihin ja tekemään koktaileja ja kaikkia hienoja drinkkejä, mutta silloin baarimestarikouluun ei pystynyt menemään, jos ei ollut aikaisempaa kokemusta ja tyylin tarjoilijan tutkintoa ensin, niin mä hain sitten tarjoilijan tutkintoa opiskelemaan. Mä olin ennen sitä opiskellut jo lukion tutkinnon ja päässyt ylioppilaaksi. Toi oli ylioppilaspohjainen linja ja se kesti 2 vuotta vaan. Niin opiskelin sitten tarjoilijaksi. Ja silloin alkuun siinä oli niinkö kokki ja tarjoilija opiskelijat samassa ryhmässä ennen kuin tehtiin se valinta, että kummalle puolelle sitten lopulta lähtee. Niin silloin oli pakko opiskella myöskin niitä kokkiopintoja ja käydä kokkitunteja ja tehdä 1 harjoittelu myöskin keittiön puolella. Eli vähäsen on joutunut sitä keittiöpuoltakin tekemään, että mulla on vähäsen siitäkin kokemusta. Ja sitten jo sen koulun aikana mä aloin tekemään sellaisen vuokratyöfirman kuin Staffpointin kautta keikkoja. Kävin tekemään tarjoilijakeikkoja ja keittiöapulaisen ja tiskaajan keikkoja ja semmosia ympäriinsä Jyväskylässä silloin, kun mä opiskelin siellä. Ja sitten kun siitä tarjoilijakoulusta oli työharjoitteluita, niin mä tein useamman työharjoittelun siellä yhdessä hotelliravintolassa. Tai niin kuin hotellissa, missä oli 3 eri ravintolaa, niin mä tein niissä kaikissa harjoitteluja. Eniten tein siinä à la carte-ravintolassa. Ja mä sain sieltä sitten työpaikan myöskin. Et sen harjoittelun jälkeen mä hain kesätöihin sinne ja sain sen kesätyöpaikan. Ja sitten kesätöiden jälkeen mä kysyin, että voisinko mä jatkaa vielä, niin sitten mä jatkoin opintojen ohessa siinä. Että tein niinku opintojen ohessa aina iltaisin ja viikonloppuisin sit tarjoilijakeikkoja siellä myöskin. No sitten tuli se baariharjoittelu, mitä mä olin odottanut kaikista eniten, koska se baari oli se, mitä mua kiinnosti niin eniten, mitä mä halusin päästä tekemään. Niin mä hain sitten sellaiseen yökerhoon harjoitteluun. Se oli aika iso paikka, yksityinen yökerho, mutta siellä oli 4 eri puolta, 800 asiakaspaikkaa. Siinä oli semmoinen street bar istuskelupuoli. Sitten yläkerras oli sellainen, missä oli artisteja, kävi stand-up-koomikoita, bändejä, kaikkea esiintymässä, niin sellainen puoli. Sitten oli diskopuoli, mikä oli se niin kuin yökerho, varsinainen semmoinen yökerhotanssipuoli. Ja sitten oli alakerta, mikä oli alkuun semmoinen vähän rockimpi puoli. Sitten jossain vaiheessa se muuttui hip-hop-puoleksi ja sitten lopulta se oli karaoke-puoli. Et siinä vähän kokeiltiin, että mikä toimisi parhaiten siinä tilassa. Mut joo, se oli semmoinen iso ravintola. Mä tein sen työharjoittelun siellä ja sitten mä tykkäsin olla siellä tosi paljon, joten mä kysyin sitten, että jos mä voisin jatkaa sen harjoittelun jälkeen, niin mä jatkoin myöskin siellä sitten opintojen ohessa. Alkuun pääasiassa viikonloppuisin, sitten niin perjantai-lauantai-yöt.
Mutta sitten pikkuhiljaa tuli aina enemmän niitä työvuoroja. Aina kun joku oli kipeänä tai puuttu työntekijä, niin mua pyydettiin sinne. Ja sitten mä olin siellä yhteensä yli 7 vuotta. Ja tosiaan silloin alkuun tein vaan blokkarihommia, eli keräsin sieltä asiakkaiden laseja pöydistä ja sitten tiskasin niitä ja vein sinne baaritiskille sitten taas, että siellä riitti koko ajan laseja. Niin semmoista tein alkuun, mutta sitten pikkuhiljaa koko ajan sain enemmän vastuuta ja sitten pääsin sinne tiskille myöskin enemmän ja pääsin tekemään drinkkejä ja palvelen asiakkaita ja sain tehdä vuorovastaava hommia ja loppuajasta sitten mä hoidin myöskin vuoropäällikön tehtäviä. Ja sitten ihan loppuajasta ravintolapäällikkö lähti pitämään sen pitämättömiä lomia, niin sitten mä hoidin myöskin sen loman ajan. Tavallaan niin kuin loma-asiaisena olin ravintolapäällikön tehtävissä myöskin, tai hoidin hänen tehtävien. Niin tosi monipuolisesti kyllä sain tehdä. Ja sitten samaan aikaan mä tein siinä à la carte -ravintolassa, eli siellä niin kuin toimin tarjoilijana ja sitten vuorovastaavana. Siellä mä tein myöskin sitten restonomitutkinnosta sen esimiestyöharjoittelun tässä à la carte -ravintolassa, hotelliravintolassa, mikä olikohan se 200 tuntia tai jotakin, niin siellä pääsin tekemään sitten vuoropäällikön tehtäviä myöskin harjoittelussa ja tutustua ravintolapäällikön tehtäviin kanssa. Se oli ennen tavallaan, kun mä sitten tein siellä yökerhossa näitä, koska sitten jossain vaiheessa, kun mä valmistuin koulusta, sieltä restonomitutkinnosta, niin niihin aikoihin mä sitten myöskin irtisanouduin sieltä à la carte -ravintolasta, koska mä sain sieltä yökerhosta enemmän tunteja. Et alkuun mä tein vajailla tunneilla niissä molemmissa opintojen ohella, mutta sitten kun mä valmistuin ja piti saada enemmän tunteja, niin sitten mä halusin, että mä panostan siihen yökerhotyöpaikkaan. Ja tosiaan irtisanoin sen toisen paikan ja jatkoin sitten vaan siinä toisessa, mistä mä sain enemmän tunteja. Koska ne oli tosi rankkoja ne viikonloput. Mä tein suunnilleen joka viikonloppu silleen, että mä olin ensin sen alkuillan. Että menin joskus, no välillä menin jo aamusta, mutta aika usein ne vuorot alkoi joskus siinä ehkä 4 aikoihin, 4-5 aikoihin. Ja sit mä olin johonkin 10-11 asti siinä à la carte -ravintolassa. Ja sitten siitä äkkiä vaihdoin vaatteet ja menin siihen parin korttelin päähän sinne yökerhoon sit jatkamaan ja olin siellä sit sinne aamu 6 asti. Et ne oli helposti semmosia 12-13 tuntisia päiviä ja tätä mä jatkoin 4 vuotta suunnilleen. Ja sitten tosiaan opiskelin siinä samalla. Niin se alkoi käydä rankaksi. Sitten mä irtisanoin tosiaan sen ruokaravintolapuolen, à la carte -ravintolapuolen ja jatkoin vaan siellä yökerhossa. Ja sitten siellä ollessa mä lähdin opiskelemaan vielä baarimestarin erikoisammattitutkinnon, niin tämä mun meikkaaminen on muuten vähän jäänyt, mä oon vaan pitänyt näitä tässä ja puhun. Oi voi. Niin tosiaan kävin sen baarimestarin erikoisammattitutkinnon ja se suoritettiin silleen töiden ohessa, että niitä koulupäiviä oli ihan tosi vähän ja töiden ohessa vaan tehtiin ja sitten pidettiin näytöt siellä omalla työpaikalla. Niin sen suoritin siinä myöskin ja mä tykkäsin tosi paljon siitä baarityöpaikasta. Ne työkaverit tuli mulle tosi läheisiksi, koska mä olin siellä niin pitkän aikaa silloin töissä, yli 7 vuotta. Ja mä vietin heidän kanssaan vapaa-aikaa. He oli mun parhaita kavereita tyyliin, ketä siellä oli töissä. Ja se oli mulle vähän kuin semmoinen toinen koti, että mä olin joko kotona tai siellä viettämässä aikaa. No, mitä kaikkea mä tein siellä yökerhoravintolassa, niin alkuun just kun mä aloitin, mä kerroinkin, että mä tein niitä blokkaushommia, eli keräsin laseja ja tiskasin ja vein ne sitten sinne tiskille, että niille, jotka on siellä baaritiskillä, niin riittää sitten koko ajan puhtaita laseja. Sitten hain jääpaloja sinne tiskille, jos ne oli loppumassa. Kaikkea, mikä oli loppumassa, vein maitoja, mehuja, hedelmiä varastosta lisää aina, jos ne oli vähissä. Niin sit meillä oli aina semmoiset radiopuhelimet kaikilla työntekijöillä. Niin sitten kuului, että voiko joku tuoda. Ja sitten kuitattiin, että haettiin. Sitten vaihdettiin kaljatankkeja välillä tai siideri, mitkä nyt tuli hanoista, niin aina kun loppui, niin käytiin vaihtamassa niitä siellä. No sit kun siellä oli niitä bändejä esiintymässä tai muita esiintyjiä, artisteja
stand-up-koomikoita. Heillä oli päkkäri, niin sitten välillä mä hoidin sitä niin päkkärin siivousta ja vein sinne kaikki, mitä heillä oli niin toiveissa. Eli tarjoilut, puhtaita pyyheitä, mukeja, laseja, mitä kaikkea siinä nyt olikaan. Ne oli aina neuvoteltu etukäteen, että mitä he haluaa sinne päkkärille, niin sitten ne piti toteuttaa sinne. Toi oli yksityinen paikka, niin siellä kävisit aina illan jälkeen siivooja erikseen, mutta se oli sovittu niin, että me työntekijät käydään kattoon joka illan jälkeen aina vessat, että ne jää suht siistiksi. Eli kaikki roskat pois lattioilta. Ja tuollaisessa yökerhossa, kun ihmiset juo liikaa ja muuta, niin ne voi oksentaa ja sotkea paikkoja ympäriinsä, niin sellaiset piti siivota sitten saman tien, että ne ei jämähdä sinne, koska sitten seuraavana aamuna vasta tuli se siivooja, niin sitten ne olisi ollut tosi vaikea saada sitten enää irti, kun ne olisi sinne kuivunut ja jämähtänyt. Niin semmoset tyhjennettiin roskikset aina illan päätteeksi. Sitten sieltä ravintolasalista kaikki pöydät pyyhittiin, tiskattiin. Silloin oli vielä tupakkakopit siellä, niin ne putsattiin, aina tyhjennettiin töhikset ja pyyhittiin pöydät ja siivottiin. Ja noi oli tommosia niinku perusjuttuja. Aina ennen baarin avaamista piti sit laittaa se tiski kuntoon, hakea jäitä, katsoa, että on kaikkea tarpeeksi siinä, että pärjää. Ja keittää kahvia valmiiksi ja laskea kassa. Kaikkea tuommoista perusjuttua. No sitten, kun mä olin ollut vähän kauemman siellä, että mä tein niitä baarivuoroja, vastaavavuoroja ja muuta, niin tilitykset joka ilta. Loppuajasta mä tein myös viikkotilitykset ja vein rahat pankkiin tai yösäilöön, käteiset. Ja sitten loppuajasta mä tein myöskin tilauksia, hoidin laskuja kirjanpitäjien kanssa, tein työvuorolistoja, katoin, että joka vuorossa on tarpeeksi työntekijöitä. Hirveä, kun alkaa miettiä tälle, että mitä kaikkea mä oon tehnyt. Inventaarioita kävin välillä kaupasta ostaa, jos oli joku asia lopussa, mitä ei ollut huomattu tilata vaikka tukusta, niin sitten mä saatoin käydä ostamassa niitä sinne baariin. Ja just välillä tein itse tarjoiluja sinne päkkärille ja kaiken näköistä kyllä. Niin siinä tuli semmoinen tutukset, niin kun pitää hoitaa kaikkia tavallaan. Et vaikka siellä oli monta työntekijää, niin sitten no se, joka on vastuussa, niin sitten se huolehtii tollasista. Toi oli siis silleen, että se aukesi 6 iltapäivällä tai alkuillasta ja siitä 6-10 oltiin yksinään töissä. Silloin oli pelkästään se alakerran striitti istuskelupubi auki. Siinä oltiin yksin siis. Sitten silloin 10 aukesi yläkerta myöskin ja silloin tuli järjestyksenvalvoja töihin. Eli silloin alkuun oltiin yksinään siellä ja siellä välillä kävi kyllä, koitti tulla liian humalaisia sisällä, joita piti käännyttää. Välillä kävi huumepäissään ihmisiä siellä ja niitä piti käännyttää. Ja välillä ne huusi siellä ja riehu ja muuta ja sitten piti vaan koittaa pärjätä. Vaikka mitä tilanteita, tiedättekö, kun ihmiset on humalassa ja ei välttämättä osaa käyttäytyä ja sit sä oot yksin siinä, niin on kiva. Onneksi sitten kyllä loppuajasta sit alkoi tulemaan 9 järjestyksenvalvoja, niin siinä ei ollut kuin muutama tunti yksinään. Ja yleensä siellä oli aina niitä jotakin tuttuja vakkariasiakkaita sitten, joita saattoi pyytää vaikka soittaa poliisit, että jos oli jotakin epäilyttävää. No sitten taas, kun mä olin siellä hotelliravintolassa, mikä oli tämmöinen suurempi ketjuhotelli, niin siellä taas oli sitten ihan eri, että kun silloin alkuun mä olin illan jälkeen silleen, että joo, mä lähden katsoa noi vessat ja tyhjentää roskikset, kun mä olin tottunut siellä yökerhossa, että näin toimitaan. Niin sitten oli vaan silleen, että joo, ei meidän tarvitse tuommoista, että täällä käy siivoojat kyllä hoitaa ne. Niin kuin, että tuommoisessa isommassa ketjuravintolassa sitten taas on siivoojat erikseen ja sitten ei tarvitse tollaisia tehdä, että siellä vaan pyyhittiin pöydät, siivottiin paikat, että oli siistiä ja laitettiin se tiski kuntoon ja muuta. Ja sitten se just, että yökerhossa on monesti silleen, että alkuilta on semmoista vähän hiljaisempaa, ei oikein tapahdu mitään. Ja sitten 12-4 on ihan jäätävä kiire. Koko ajan saa juosta. Koska ihmiset tulee niin myöhään nykyisin baariin,
niin sitten siinä ei paljon ehditä hengähtää siinä välissä. Ja sitten justiinsa kun arkisinkin oli tavallaan yksin töissä, silleen toinen oli yläkerrassa ja yksi alakerrassa, niin ei siinä mitään taukoja pidetty. Sitten vaikka oli 13 tuntia, niin sä siinä baaritiskillä sit asiakkaiden edessä söit eväät ja silleen, että sen kummempia taukoja ei kyllä ollut. Mutta joo, semmosia kokemuksia tulisi nyt ainakin mieleen, mitä mä kerroin tässä. Kyllä on niin paljon kaikkia kokemuksia ja tarinoita, että huhhuh. Sitä itse työtä mä välttämättä en niin paljon kaipaa, mutta sitä niin työyhteisöä ja sitä työpaikkaa siellä Jyväskylässä, sitä yökerhoa mä kyllä kaipaan välillä ja sitten niitä työkavereita. Mutta sitä ei ole enää olemassa. Se meni silloin konkurssiin sitten, kun mä lopetin siellä kanssa, kun se meni konkurssiin, että niin kauan mä olin siellä töissä. Sehän vaihtoi omistajaa vissiin 3 kertaa siinä aikana, kun mä olin siellä töissä, se ravintola. Mut joo, noiden isojen ketjuravintoloiden kanssa on tosi vaikea lähteä kilpailemaan yksityisten ravintoloiden, koska ne ketjuravintolat pystyy laskemaan hinnat niin matalalle ja kompensoimaan sit esimerkiksi vaikka, että siellä ruokaravintolassa ne annokset maksaa enemmän, niin ne tekee sillä sitä katetta ja sitten siellä yökerhoissa myy pilkkahintaan niitä juomia. Niin sitten taas tommonen yksityinen ravintola ei pysty samaan tapaan kilpailemaan siinä. Mut joo, kyllä se aika rankkaa oli ja sitten just se, että ne työajat oli aina 5:15 illalla alkoi ja sitten yleensä siinä 6 aikoihin aamulla sit pääsi pois. Alkuuhan valomerkki tuli 3:30, mutta sitten jossain vaiheessa se vaihtui, että tuli 4. Ja sitten kun siinä laitettiin paikat kuntoon ja siivoiltiin vähän ja muuta, niin se oli ainakin 5:30 ennen kuin pääsi kotiin lähteen. Ja sitten se kotimatka, niin sitten oli joskus 6 kotona. Ei se varmastikaan kaikille sovi. Sitten menet siinä aamu 7 maissa nukkumaan, heräät joskus ehkä 3 ja sitten sun pitää olla 5:15 taas töissä. Välillä toisaalta tekisi mieli, että olisi kiva lähteä kokeilemaan tuommoista niin yökerhotyötä vielä, mutta sitten taas ne työvuorot, aina illat ja viikonloput töissä, tai yöt ja viikonloput. Tämmöisiä. Ja miettikää, että mä sanoin, että mulla kestää tää meikki normaalisti ehkä 5-10 minuuttia, nyt mä oon kohta 20 minuuttia puhunut tähän, että tää vähän jäi tälleen, että mä en pystynyt nyt meikkaan samaan aikaan. En tiedä, jos on jotakin kysymyksiä, niin saa laittaa kyllä. Mä en tiedä, tää tuli tosi epäselkeässä järjestyksessä, enkä mä tiedä muistinko mä kaikkea kertoa. Se vielä ehkä oli eroavaisuus, että siellä, kun se oli ketjuravintola, se à la carte ravintola, missä mä olin, niin siellä oli tosi tarkat ne ohjeistukset, että miten pitää toimia. Että aina kun tuli asiakas, niin jokaiselle asiakkaalle piti ne tietyt asiat sanoa. Että vaikka se olisi etukäteen jo katsonut listalta, mitä se haluaa syödä, niin jokaiselle asiakkaalle oli pakko suositella pääruokaa, jälkiruokaa ja jotakin juomaa. Tavallisen veden tilalle piti jokaiselle suositella kivennäisvettä, koska siitä saisi enemmän myyntiä. Se oli niin kuin tosi tarkkaa. Ja siellä kävi niitä semmoisia secret visitor-tyyppejä, jotka saisit palkkaa siitä, että ne tuli sinne ravintolaan ja ne katto, että ne kaikki kohdat niin kuin täytty. Että me ei tiedetty, ketä asiakkaista on niitä, mutta niin kuin ne katsoi, että ne kaikki tietyt suosittelut tulee käytyä läpi. Sitten ne kirjoitti siitä raportin ja lähetti sen sitten eteenpäin ja sitten se tuli sinne meidän ravintolaan. Ja koska meillä kaikilla oli ne nimikyltit, niin tiesi aina, että ketä on palvellut sitten tätä kyseistä asiakasta ja että onko sitten sanonut ne kaikki asiat, mitä piti. Ja sittenhän tietysti myös vielä, kun mä muutin Jyväskylästä sitten Tampereelle, niin siellä mä jatkoin sitten tämmöisellä yksityisellä ravintoloitsijalla, kellä oli 2 eri ravintolaa ihan silleen vierekkäin, niin sitten mä tein niissä molemmissa myöskin. Niissä mä tein ihan niin kuin tarjoilijana ja vuorovastaavana. Ja niissä oli molemmissa myöskin semmoista pubiruokaa tarjolla, niin sitten kun siellä oli yksin töissä, niin sitten sai valmistaa myöskin ne ruuat ja tarjoilla ja sitten olla baaritiskillä ja hoitaa terassia ja tilitykset ja kaikkea. Niin joo.
Ja siellä tosiaan ei käynyt siivoojaa ollenkaan erikseen, vaan sitten siellä aina se, joka meni avaan sitä baaria, missä meni 2 tuntia aikaisemmin. Esimerkiksi se toinen pubi aukesi 9 aamulla, niin sinne mentiin 7 aamulla sitten siivoamaan se. Imuroitiin, mopattiin, pestiin vessat kunnolla ja muuta. Mutta mä teen nyt meikin loppuun ja avaan hiukset. Mulla oli yön tämmönen letti. Mä en tiedä, onko tää vähän vieläkin kostee, mutta mä ajattelin, että tulisi kiharat täksi päiväksi. Sitten mä lähden käymään vähän kävelyllä Rompun kanssa ja teen töitä ja illalla on käsityökerho. Mutta jos jäi kysyttävää tai muuta, niin saa kysyä. Mä en tiedä, osasinko mä kertoa nyt kaikkea, mutta ajattelin, että mä nyt vähän kerron niin tästä mun ravintola-alan koulutuksesta ja kokemuksista ja muuta. Tällainen letti mulla oli yön. Se on nyt vähän tietty yön aikana löystynyt, mutta kuitenkin tällainen. Niin mä ajattelin, että mä nyt avaan tän ja katsotaan tuleeko kiharoita. Tää on vähän tämmönen nahkeen koste, ettei tää ole vielä kuivunut ihan kunnolla kyllä. Tällainen tukka nyt tuli. Tähän kohtaan ei näköjään tuli ihan kauheasti kiharaa, mutta tuolla takana nyt on ainakin. Katsotaan vielä. Mä lähden nyt käymään siellä lenkillä Roomeon kanssa ja mä laitan tähän muutamia klippejä eiliseltä, kun mä tein tuossa vähän pihahommia. Mä vein siitä vähän tommosia kuolleita kesäkukkasia pois, mitkä ei enää oikeastaan kasva ollenkaan, niin niitä vein vähän sen tosta jo pois. Ja sitten Jussi leikkasi nurmikkoa tässä joku päivä. Me haettiin mummulta lainaan sellainen päältä ajettava ruohonleikkuri, koska toi oli päässyt niin pitkäksi toi ruoho, että siinä oli aika homma. Se leikkasi sen 2 kertaan ja sitä jäi ihan hirveästi tuohon nurmikolle, kun se oli niin pitkää. Ja sitten toi maa tuosta nurmikosta on tosi märkää, niin päätettiin, että haravoidaan vähän sen pois sitä nurmikkoa siitä, että se vähän niin kuin jotenkin kuivuisi ja voisi paremmin. Niin vähän pihahommia tähän väliin. Nyt on lenkillä käyty, niin mä alan nyt editoimaan YouTube-video. Kello on jo vähän yli 3. Mä oon saanut aika hyvin tietokoneella tehtyä hommia. Mä ajattelin, että pitää kirjoittaa kauppalista, niin mä käyn sit samalla kaupassa, kun mä menen sinne käsityökerhoon. Mä laitoin tonne Roomeolle ruokaa. Annoin sille yhden tommosen herkun ensin, että jos maittaisi sit paremmin. Ja söin äsken itse ja laitoin nyt kahvia tippuu vähän päälle sitten jälkkäriksi. Ja tää yksi kaveri täällä vaan nukkuu. Patu, mitäs oli puhetta, että sun piti pysyä tänään päivä hereillä, kun sä oot nyt 2 yötä ravannut edestakaisin, ettei me saada nukuttua. Mä sain tähän nyt laitettua kauppalistaan leipä, juusto, kinkku, rompuruoka, jogurtti, maito ja sit semmosia luita, mitä toi Roomeo tykkää syödä, kun ne on ihan vähissä. Kirjoitin kanaluut nimellä ne. Mutta mä en oikein keksinyt, että mitä ruokaa tehtäisiin seuraavaksi. Täytyy se vielä keksiä. Se on nyt ollut positiivista, että saa omalta maalta noita kasviksia, niin ei ole tarvinnut niitä ostaa oikeastaan koko kesänä melkein. Kurkkua ja tomaattia ja nyt on tullut paprikaakin jo kivasti ja maissit alkaa ihan just kypsyä ja kaikkea. Kesäkurpit saa, niin ei ole tarvinnut paljon kasviksia ostella. Mä vaihdoin tuossa äsken vaatteet. Mä ajattelin, että mä haluan olla nyt tämmönen syksyisän oranssi. Ja laitoin tämmöisen oranssin neuleen ja lähdetään kohta tonne keskustaan päin. Jussi tulee siihen mun vanhempien tykö siksi aikaa, kun mä menen käsityökerhoon, niin poiketaan siihen ensin ja sitten mä menen sinne, äiti käy kans siellä käsityökerhossa, niin mä menen sen kanssa samaa matkaa siitä sitten. Mä sain aika hyvin tehtyä Tietsikalla hommia ja jotenkin nyt on semmonen luottavainen ja hyvä fiilis tulevasta kyllä. Oon iloinen. Mulla on muuten huomenna Baronalle haastattelu, kun silloin kun mä tein Iisille sen haastattelun, että mä voisin tehdä niitä ravintolakeikkatöitä, niin tein myöskin Baronalle sinne hakemuksen ja nyt sitten vihdoin on se haastattelu. Ja sen takia mä halusin oikeastaan Baronalle, että toikin paikka, missä mä nyt olin tiskaamassa, niin se on vaihtamassa eri yritykselle toi koulun keittiö. Ja sitten sinne jatkossa on myöskin Baronan kautta ne työkeikat. Ja täällä Sastamalassa on aika paljon muitakin paikkoja, mitkä on Baronan kautta, niin sen takia katsotaan, tuleeko sieltä töitä vaiko eikö. Mutta toivotaan, että tulisi näitä kuvaustöitä enemmän kyllä.
on onneksi kivasti tulossa nyt hääkuvauksia ja kaikkea tähän syksyyn ja talveen, niin on tosi onnellinen kyllä siitä. Mutta vielä löytyisi kyllä vapaita aikojakin. Mut joo, nyt ruvetaan lähteen. Jussi meni jo Roomeon kanssa pihalle. Kauppakoppa mukaan. Toi laukku. Ja mulla on täällä Roomeon ruoka, koska se ei suostunut syömään, jos se söisi tuolla. Sitten mä otan tän. Mulla on täällä noi karstat ja langat ja villat ja ne tuolla pohjalla on se villajuttu vielä, niin tää mukaan. Sitten mulla on tässä vielä villasukan kudin, että jos mä en jaksa koko aikaa karstata ja kehrätä, niin mä teen sit villasukkaa. Eli käsityökerhossa mä taas tällä kertaa karstasin koiran karvaa ja lampaan villaa sekaisin. Ja sitten kun mä olin tehnyt tarpeeksi paljon noita hahtuvia valmiiksi, niin sitten mä aloin kehrää niitä rukilla. Toi kehrääminen alkoi sujua jo melko hyvin ja olisi tosi kiva tehdä sitä enemmänkin, mutta tuohon karstaamiseen menee tosi paljon aikaa. Et olisi kiva, jos joku muu tekisi sen karstaamiseen ja sit voisi itse vaan kehrätä. Tässä mä sitten kerin tämän langan tuolta kerälle itselleni. Toi laatu on edelleen aika lailla tuommoista vaihtelevaa, välillä ohutta ja välillä paksua, mutta onpahan kuitenkin. Tällainen kerä tästä tuli sit lopulta. Sitten mä mietin, että seuraavalla kertaa mä voisin ehkä alkaa tekemään tällaista. Mun mielestä tää oli tosi kiva tämmönen valotaulutyö, en mä tiedä mikä toi on nimeltään. Sitten oli tämmönen valoryijy myöskin, mutta jotenkin mä tykkäsin tosta ylemmästä enemmän. Tässä on vähän se, että millainen siellä on se taitokeskuksen myymälä. Siellä on tosi paljon kaikkia ihania käsitöitä kyllä. Ja olisi niin ihana ostaa kaikille vaikka joululahjaksi jotakin tällaisia. On niin kivoja kaikkia tuolla. Ja sieltä saa myös ostaa lankoja itsellensä käyttöön ja kaikkia muitakin käsityötarvikkeita. Täällä alkaa nyt jo hämärtää. Kello on vähän yli 8. Oi voi. Mä ajattelin, että olisi päässyt pidemmälle syksyyn ennen kuin tulee pimeitä kotimatkoilla, mutta ei taida onnistua. Oli pakko pysähtyä vielä tänne rantaan katsomaan, kun on niin komea auringonlasku. Mä kuvaan ehkä puhelimella tosta vielä, koska tässä kamerassa ei näy värit niin hyvin jotenkin. Tää näyttää kauhean tai tommoselta kirkkaalta vaan. Oliko hyvä? Oliko se hyvä, oliko? Joo. Noin Patulle tuliaisia. Ja Romppukin syö tälle ruokaansa. Romppukin sai yhden herkun äsken. Joo. Kello on nyt jo vähän yli 11 illalla. Jussi lähti äsken jo nukkumaan. Ja mä lähden kans ihan just perässä. Pesen vielä naama ja hampaat ja sitten mä kävin vielä Rompun kanssa tossa vähän pienen iltakävelyn ja sitten vähän tein vielä kanvalla sellaisia mainoksia, mitä voisi sitten jakaa joku päivä somessa esimerkiksi. Joo, sellaista. Mutta mä lopettelen nyt tämän videon tähän. Kiitos taas ihan tosi paljon kun katoit. Se merkitsee mulle ihan tosi paljon.
Ja kun tykkäilet ja kommentoit ja kaikkea, niin kiitos tosi paljon. Ei kai muuta kuin, et laita peukkuja, jos tykkäsit. Ja me nähdään taas seuraavalla videolla. Se olisi moi moi!